Okei, heipä YouTube. Tällä kertaa meillä olisi testissä tämmöstä intivöörisottia. Olisi tämmöstä intivöörisottia. Dinerchottia. Joo, tosiaan. Onks tää vähän sama kuin avais tosta? Noin narahtaa, niin on tosten törmäpullo ton retin avais. Fanitoive, muista mainita. Ja tämä on fanitoive. Fanitoive on ollut tämä intivääri sotte. Katsotaan sottina intivääri. Otetaan aivan vähän etana. Ja tässä on intivääri sottia. No puolet. Aita jännä. Matu on semmonen vähän niinku perunoita. Semmosena niinku perunoita söisit raa. Tai semmonen niinku perunavettä jois. No joo. No joo, vähän niinku perunavettä jois semmoista perunaa, että tälle touchdownta 5 ei ollut oikein hyvä. Joo, nähdään seuraavalla videolla.